Joo. Mitä teitte? Mitä teillä on suunnitelmissa tehdä? Millaisia asioita teillä on? Päivä. Päivä. Millaisia asioita teillä on? En tiedä. Oo. Tää varmasti eka kerta johtuu siitä. Okei. Me leikataan tästä. Ensimmäinen kysymys on, mitä teitte? Me tehtiin kaikki avainsanat siihen, että mitä me suunnitellaan ja mitä me tullaan tekemään. Millaisia kaikki viallista ja tällaista. Me ollaan vielä tekemässä sitä kohtaa, jossa me suunnitellaan vähän niin kaikki. Avainsanat on nyt kuitenkin valmiiksi. Okei. Mitä teillä on suunnitelmassa tehdä? Onko kysymys? Suunnitella kaikki loppuun ja tehdä se peli loppuun. Loppuun tulee hieno ylitys. Millaisia haasteita teillä on? Selvitä kaikista niistä Scratchin koodeista. Jotkut niistä vähän vaikeet saada, jos niitä tehdään monta, niin ne on vaikeet vähän saada toimimaan. Kaikki samaan aikaan. Nelos kysymys on, selviättekö haasteista? No, meidän haasteet ei ole vielä ihan tässä vauhdissa, joten tullaan vastaamaan niistä siihen pelin suunnittelusivustoille sitten. Viitos kysymys on, millaisia haasteita on odotettavissa? Just niistä koodeista. Eli se voi olla vähän tricky. Kiitos haastattelusta. Kiitos.